ihan sillä rajalla jo. Meidän pitää olla pienemmät sormet. Niin ja sitten tai sitä ei se tarkoita. Ei mies katso osaa pelata jos on liian pieni. Kierrä! Tuli hyvällä asenteella siihen. Viime reenit tehnyt tehtävänsä oli siinä hyvässä tunnettu. Seuraa. Nopea istuminen. Noin. Seuraa ja nopea käännös oikealle. Seuraa. Käännös oikealle. Noin, kehu, hyvä, noin. Käännös oikealle. Noin, kehu, hyvä, noin. Hyvä. Käännös oikealle. Noin. Hyvä. Hienosti. Päästä aggressiivisesti. Hyvä. Hyvä. Kierrä! Räkkäile katso nopea käännös oikealle ja pieni ohjaava pakote ja tehdä sitä tavallaan sitä. Noin, hyvä. Nopea istuminen väliin. Seuraa. Käännös oikealle. Noin ja piilolle. Kierrä! Hienosti. Hyvä tyttö. Ai hyvä. Mahtavaa. Hyvä. Tästä. Hyvä. Rauha. Hieno tyttö. Noin hyvä. Seuraa. Kävele vähän ripeämmin yhtäkkiä. Vaikka maahan siitä. Otta hallinta. Seuraa. Käännös Vaihtapas työskentelee siinä aggressilla vähän. Kierrä! Hallinta siitä. Seuraa! Noin. Nyt pakopaikalle takas. Seuraa. Ja siitä. Nyt maa. Maan. Kiinni. Hyvä tyttö. Pian täällä. Hyvä. Noin hyvä. Päästä vaan. Chap! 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 Hieno tyttö, hyvä. Kiinni! Hyvä tyttö. Hienosti.